No niin, Todd Gixeri taas testissä. On aika hurja peli. Tää on vähän liposempi kuin toi mun KTM-malli. Juha Ruokalainen vetää tällä mun omalla KTM-llä tossa. Vähän näemmäs tuntin tynkkää. Jarruthan tässä on tosi onnettomat tässä vehkeessä. Siis miettikää, tänne kyykkypyörä, mihin lyöty crossin pyörän alusta. Ja vaikka tää jääpiikki, niin on vähän liponen. Paljonhan tällaisessa vehkeessä on oikeesti löylyä. Eli tätä on aika liposen tuntunen laite. Niinku oikeesti liponen. Ja sitten toi pito-ongelma on vähän jotenkin jännä. Kyllä tää ois niinku Aurotulla jääradalla niinku parhaimmillaan varmasti. Mut sit kun pääsee vähän suoralle, niin tää on aika hyvä, mutta tarvii tää takapään olla vähän varovainen, niin se on meinaa oikeesti aika liukas tässä laitteessa. Ja sit kun tää on kyykkypyörä, niin tää on aika jännä. Jännä, kun tää ajoasento on totta kai tällainen. Oi vitsi. Tää on vähän niinku aika paljonkin vaikeampi tohon KTM:ään verrattuna, kun jarrut tässä on aika onnettomat. Ja sit on yllättävän liukkaan tuntunen. Ja sitä vauhtia, kun saa kerättyä aika paljonkin. Ja sit kun tää on niin painava pyörä kuitenkin, niin tää on tosi jännä näissä mutkissa. Ei sitä sillä lailla ajattele, että kuinka hyvin tää voi silti mennä. Tässä on joku pomppu. Eli tää oikeesti menee yllättävän hyvin. Tässä on muutama kohta, missä on vähän tämmöset urat, niin ei oo kiva, jos sitä lähtee jakelemaan. Meina siis jarrujahan tässä ei oikeesti oo niinku minkään näköisiä. Hikihän tässä meinaa tulla. Tarvii vähän varovain olla tuon takapään kanssa. Tää on niinku tavallaan aika raskaskin pyörä vetää. Tää on kyllä niinku hauska peli. Ja sit se, että kun voi ajaa ihan nätistikin, niin se on kaunis äänimaailma tässä laitteessa.